Me ollaan Faction Helsinki. Se iso lupaus firman taustalla on, että kehitämme kaikkea kaupallista. Syy tämän perustamiselle oli hyvin yksinkertainen. Me halutaan auttaa meidän asiakkaita tekemään enemmän liiketoimintaa ja parempaa liiketoimintaa. Me halutaan olla niin kuin sellainen boutique-toimisto, että meitä on 4 pitkän konsultointitaustan omaavaa ihmistä ja halutaan tehdä silleen superräätälöityjä ratkaisuja asiakkaiden tarpeisiin. Liittyy se sitten myyntiin, asiakkuuteen tai markkinointiin. Kyllähän jokainen firman perustanut tietää, että minkälainen härdelli se alku on. Ja me kaikki haluttiin, että vähemmän härdelliä ja enemmän palvelua, enemmän ratkaisuja. Ja siltä pohjalta me lähdettiin näitä valintoja sitten tekemään. No mä sitten sanoin muille, että mulla on aivan superhyviä kokemuksia omasta henkilökohtaisesta mannista, niin ehkä kannattaisi katsoa niin täällä yrityspuolellakin korkein, että lähtisikö samalla tavalla. Me ymmärrämme yrittäjän arjen ja panostamme henkilökohtaiseen palveluun. Meillä hoituu helposti niin henkilökohtaiset kuin yrityksenkin asiat.